Me oltiin pienenä joka kesä meidän järvimäkellä. Miksi te ette käy enää? Kotiin tuli pari päivää sitten kirje. Ja mä luulen, että se on Elias Lepolta. Ei jumalauta. Miksi nyt siitä 12 vuotta? Siis mitä niissä viesteissä lukee? Onko sun lapset turvassa? Tiedätkö sä, mistä se on? En. Luulet sä, että jos sä näkisit sen jossain, niin sä tunnistaisit sen? Se luulee, että Elias Leppo on täällä. Kreikassa. Onks tää sulle jotain leikkiä vai? Puhuuko se koskaan menneisyydestä? Onko sen nimi edes Leo? Nyt on tosi tärkeetä, että sä puhut totta. Isä, me tehtiin virhe. Missä se asuu? 301. Perhe pitää yhtä.